Tuore pelaajahankinta Toni Wittgren. Oletko ehtinyt tutustua jo joukkueeseen ja kaupunkiin? No, kaupunkiin tutustuin sen verran, että eilen käväsin tuolla kahvilla Kokkosen Antonin kanssa, mutta muuten en ole hirveästi ehtinyt tutustua. Ja ensimmäistä kertaa tutustuisin äijinkin vasta äsken täällä kopiassa. Että ei ole hirveämmin vielä ehtinyt päivän vasta ollut täällä, mutta eiköhän tässä nyt kaupunki ja äijät tuttu vielä. Miten kesäharjoittelu on mennyt tähän mennessä? No, kesäharjoittelu on mennyt nyt sit tietysti omatoimisesti, kun sopimuksen tein vasta vähän aikaa. Mutta aika normaalin tyyliin, ettei hirveästi verrannut, vaikka se onkin omatoimisesti treenannut. Et aika samoja treenejä, mitä on tottunut joukkueen kanssa tekemään tehnyt. Ihan hyvin on tullut treenattua. Olet vielä aika tuntematon pelaaja varmasti monelle täällä Heinolassa. Kertoisitko vähän pelityylistäsi? Joo, pelityyli on kuulunut yleensä vähän semmoinen hyökkäykseen tukeminen ja tietysti sellainen vähän koittaa niinku avata sitä peliä, luoda sitä peliä. Totta kai kokokin antaa vähän etuja tuohon puolustuspelaamiseen, että sitäkin täytyy koittaa hoitaa, mutta ainakin tottunut siihen, että vähän koittaa sellainen semmoinen pelitekevä pakki, että varmaan sitten tuutte huomaamaan katsojatkin sitten. Uskallatko asettaa itsellesi ja joukkueelle jonkun tavoitteen? Täytyy sanoa, että ihan hyvältä nippu vaikuttaa ainakin, että kyllä mä uskoisin, että meillä ihan hyvät saumat tulee olemaan, mutta en mä ole itselleni mitään tavoitteita asettanut ainakaan, että muuta kuin että ehjää kausi alle, että varmaan sitä mukaan tulee kaikki muitakin hyviä asioita mukana, mutta kyllä mä uskon, että meillä on ihan hyvät saumat tällä kaudella.